Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa jälleen kerran Scandinavia Hunks podcastiin. Tänään mulla on vieraana mies, joka antoi kasvonsa Hunks-tanssijalle. Hän on Ossi Puolakka, mutta oikeasti hän on Sami Sarjula. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Oli pakko heittää toi Ossi läppäri. No, sitähän mä vähän odottelin mutta niin hän sanoi, että ei nimimiestä pahina, vai miten se meni? Kyllä. Mitäs Sami, mitä kuuluu tänä päivänä? Totta kai tekisi mieli vastata, että kiitos, hyvää. No, siinä on puolet totuutta. Kyllähän tämä korona-aika ja mullistunut maailma varmasti koettelee meitä kaikkia vähän enemmän tai vähemmän, mutta siitä huolimatta pitää uskoa huomiseen ja tulevaisuuteen ja Jumalaan. Kaikkiin näihin, ainakin mihin Jenkeissä uskotaan paljon, mutta hymyn kautta, niin kyllä. Tästä kaikki selvitään. Kyllä selvitään. Asuksa vielä Lohjalla? Juu, siellä maaseudun helmassa, ihan tosissaan maaseudulla siellä vielä 20 kilometriä Lohjan keskustasta Turkuun päin. Ja just tuossa äsken, kun tänne Helsinkiin ajattelin, niin moottoritiehän menee ihan jees, vakkari päälle ja musaa kuunnellut. Mutta sitten kun aletaan tulla tuohon liikennevaloihin ja kruununa siihen päälle, etit 20 minuuttia parkkipaikkaa tuosta, että pääsit tänne studiolle, niin siinä vaiheessa alkoi hikikarpalot nousta. Onneksi pääsit tänne perille asti kuitenkin, että auto saatiin vihdoin viimein parkkiin ja ihan aikataulussa ja näin. Niin. Joo, ja ei ole sakko paikalla ja parkkilippukin otettu ihan niin kuin. Loistavaa, loistavaa. Mennään sitten itse asiaan, niin miten päädyit aikanaan mukaan Hunks-ryhmään? Joo, mulla on semmoinen tarina, että asuin silloin Tampereella, se oli muistaakseni vuosi 1999, 2000, jotain semmoista taitetta, asuin Tampereella ja olisiko ollut Apu tai Seura-lehti, missä oli sitten juttua, silloin ei puhuttu vielä Hunksista, vaan oli Finnish Chippendales. Kyllä. Oli ryhmän nimenä ja luin jutun läpi ja ajattelin, että hei, että aika makeita hommaa jätkät tekee, että kumminkin dikkaili vähän poikabändejä ja oli siinä mallintöitä tehnyt ja juontohommia sitä ennen. Ja sitten siinä jutun lopussa niin kundit sanoi, että muutamalle uudelle jäsenelle voisi olla ryhmässä tilaa. Ja sitten mä ajattelin parin viikon pohtimisen jälkeen, jännittämisen jälkeen, että mä pääsin otan yhteyttä. Ja pojat pyysi sitten käymään Helsingissä ja mä olin sitten laivalle menossa kaverin kanssa ja se osui siihen hyvin sitten saumaan, että ennen kuin laiva lähti, niin menin messukeskukseen, missä kundit oli keikalla ja sinne vähän istumaan ja muutama valkoviinikin taidettiin siinä naukkailla ihan vaan kun suuta kuivas. Ja tarvitsee kyllä juomia. Niin mä oon kuullut. Niin mä oon kuullut. Mutta hienoa, että uskallisit kuitenkin paljastaa tämän. Kyllä, semmoinen pikku paljastus, niin kuin sovittiin. Että kyllä, kyllä. Ripotellaan näitä tässä. Podcastin mittaa tässä pikkuhiljaa. Tämä oli se ensimmäinen. Tuossa pikku valkoviinit sijoitettiin ja juteltiin ja tutustuttiin. Ja saman tien tuntui siltä, että hei, nämä on ehkä mun veljeä ja toivottavasti pääsen ryhmään. Ja siitä sitten ei mennyt kauaa, kun ryhmästä soiteltiin, että tervetuloa treeneihin mukaan. Ja sitten siinä piti miettiä pikku muutto Helsinkiin. Ja Tampereelta? Tampereelta Helsinkiin, joo. Ja voisiko sanoa, että loppu on sitten historiaa, että sitten tuli paljon kaikenlaista mukavaa. Muistatko tarkalleen, että mikä vuosi oli ja missä oli sun ensimmäinen keikka? No en niin tarkasti muista tässä iässä, nyt hyvä jos muistaa eilistä päivää ja omaa nimeensä, mutta en tosissaan muista, että oliko ravintolakeikka vai laivakeikka, mutta vuosi oli jotain 2000-2001 jotain. Juu, juu. Niillä paikkeilla. Minkä, muistatko siitä keikasta mitään? Vaikka en ollut edes humalassa. Okay. No, mutta se niin, ymmärtää. Siitä on semmoinen pyöreästi 20 vuotta. Niin suunnilleen. Se on ihan ymmärrettävää. Kuinka kauan sä sitten kaiken kaikkiaan teit näitä Hunks-hommia? 2008 vuoteen asti tosi säännöllisesti olin ihan ydinryhmää. Ja siinä sitten pikkuhiljaa alkoi tuntua siltä, että noi laulujutut oli semmoinen haave mulla, että jonain päivänä siihen panostetaan enemmän. Ja silloin 2008 aloin ottaa laulutunteja ja kitaristin kanssa treenaa ohjelmistoa ja ajattelin, että lähdetään niin kuin vähän laajentamaan vielä repertuaria ja siinä sitten Hunksin johtajakundien kanssa sovittiin, että jättäydyn vähän sitten pikkuhiljaa pois ja taisin siinä olla vajaan vuoden verran, etten tehnyt oikeastaan keikkaa ollenkaan. No sitten veri veti takaisin. 2009 tuli vielä tekemään muutaman keikan ja totesin, että nyt tämä homma on antanut mulle niin paljon, että nyt mä katson ton laulukeikkakortin. Kortin ja ruvettiin siinä tekemään vähän biisejäkin, omia biisejä ja muita ja panostin sitten siihen
laulukeikkoihin ja juontokeikkoihin ja muihin tällaisiin vähän enemmän tämmöisiin solo-esiintymisiin. No, keikka kun keikka, siis itsekin on rakastan musiikkia yli kaiken, että mä ymmärrän toi ihan täysin, että itse kanssa Hanksen ohella teen jonkin verran musiikkiin liittyvää hommaa. Toki mä en ole laulaja, mä oon DJ, mutta ymmärrän ton ajatuksen kuitenkin tuossa. Se on sika siisti genre sekin. Kyllä. Et siihen se sitten jäi niin kuin ryhmän mukana keikkailu sen 2009 vuoteen. Toki sen jälkeen oli sitten erilaisia projekteja ja muutamilla juontokeikoilla ja tällaisilla sitten toimiston kautta olin myöskin sitten monta vuotta eteenpäin. Ja taisin muutamalla Hanks-keikalla piipahtaa sillä lailla vähän niin kuin fiilistelemässä mukana, ja eihän sitä voi mennä fiilistelemään mukana tietenkään. Totta kai sinne piti joku välispiikki tulla tai alkujuonto vetämään silloin. Kyllä, mekin ollaan nähty keikalla. Ollaan. sähän vissiin tänä päivänäkin vielä teet jonkin verran bilebändikeikkaa. Juu, bilebändikeikkaa ja kitaristin kanssa akustisesti vedetään suomikovereita ympäri Suomea ja juontokeikkoja ja tuommoisia PR-hommia edelleen. Kyllä. Ja niin kuin, no, koko Suomi tietää, olit aikanaan mukana Salatut elämät -ohjelmassa. Legendaarinen Hanks Ossi. Niin kuin, se on niin legendaarinen juttu, että mullekin on ollut tilanteita, että joo, ai sä oot Hanksista. Mä tunnen Hanksista Puolakan Ossi. Joo. Millaista oli tehdä tätä salkkarihommaa? Siinkin meni useampi vuosi. Siinä meni jo kymmenkunta vuotta itse asiassa, ja tässä täytyy niinku heti antaa kredittiä Hankseille, että kyllähän niinku ryhmä toimi mulla ponnahduslautana sinne TV-maailmaan sillä lailla, että en mä olisi ikinä päätynyt salkkareiden koekuvauksiin, jos en mä olisi ollut silloin Hankseissa mukana. Että meitä kävi muutama muukin kundi silloin siellä, ja taisi olla joku melkein 40, ketä ne kuvasi siihen rooliin, ja mä pääsin aina pykälän verran eteenpäin. Oh. Ja se ei ollut kuin mikä mulla ollut koskaan semmoinen niin kuin TV-näytteleminen tai elokuvanäytteleminen, niin sellainen ei ollut edes oikeastaan haaveena. Niin, että, eli tämä tapahtui vähän niin kuin se puoliksi vahingossa. Se tuli vähän puskista, joo, ja totta kai sitten kun pääsi aina eteenpäin siinä prosessissa, niin sitten rupesi loppuvaiheessa, meitä oli kaksi muuta, niin tuli semmoinen fiilis, että kyllä mä haluan tämän homman, ja sain sitten roolin, ja siinä sitten 10 vuotta näyteltiin, ja samalla siinä tietenkin tehtiin sitten vielä Hanks-keikkaakin viikonloput ja välillä vähän viikollakin öisin. Ja tosissaan niin siitä iso kiitos Hankselle, että ponnahduslauta. Ja totta kai sitten kun sinne pääsin ja sitä myötä tuli, sit kun tuli lisää vähän tunnettavuutta, niin pääsin Tanssitähtien kanssa kilpailuun. Ja siitä seurasi sitten vähän Miss Suomi-juontoja parina vuonna Maikkarille suorana. Ja tietysti kaikkea vähän isompaa juontokeikkaa ja näin poispäin. Että kiitollisuudella muistelen niitä juttuja. Kyllä, ja mun mielestä niin kuin äijä on tehnyt myös niin kuin äärimmäisen hyvää duunia sitten taas siinä salkkarihahmossa niin kuin Hankseen näkyvyydelle. Et niin kuin mun mielestä niin kuin Hanks Ossi, se on vaan niin kuin, se on käsite. Se on jotenkin niin legendaarinen, että moni ihminen on varmaan sitä kautta, niin kuin tämän Salatut elämät-homman kautta, niin kuin saanut tietää, mitä ylipäätään Hanksit on. Että siinä on ollut valtava merkitys tässä historiassa. Kyllä mä uskon näin, että se oli varmaan niin minulle kuin ryhmälle, niin varmasti molemmin puoli semmoinen hyvä synenergiaa siinä. Just niin kuin kerroit tuossa. Kyllä mä muistan silloin Hanks-keikoiltakin, että sinne tuli paljon porukkaa katsomaan, että tuli sitten ennen keikkaa tai keikan jälkeen juttelin, että hei, katsotaan salkkareita, ja ajateltiin, että tullaan vähän kurkkaamaan, että miltä sitä Hanks juttu näyttää ja miten sä siinä vedät ja muuta. Kyllä tämä pitää paikkansa. Kyllä se on jotenkin niin jännää, miten se fiktio ja todellisuus sekoittuu siinä, että tosiaan kun jengi luulee, että sun nimi on tyyli Ossi. Niin jos tämä on niin Hanks Ossi, niin se onkin sellainen, että siitä ei lähde. Sitä ei ole vain muutamaa vuoteen kuullutkaan, mutta nyt kun sen sanoit, niin hauskaa ja muista ja tunteita herättää edelleen. Mites onko elämäntyyli muuttunut nyt sitten Hanks-uran jälkeen tai salkkariuran jälkeen, että osaatko sanoa, vai onko meininki ihan samanlaista kuin aina ennenkin? No totta kai se muuttuu, että ikä tulee lisää, niin tietyllä lailla elämäarvot ehkä ei nyt muutu, mutta vähän vaihtaa paikkaa, ja mulla on 8-vuotias poika, että luonnollisesti sekin vaikuttaa siihen sitten, että minkä kautta se arvomaailma pyörii, ja mä itse asiassa olin vähän sillä lailla, en tiedä, outo lintu, pistetään tämmöinen outo lintu tämmöisissä niin kuin hakasuluissa silloin jo myöskin Hanks-aikana, että kyllä mä niin kuin on tykännyt juhlia ja tanssia yökerroissa ja viettää sillä aikaa, mutta aika vähän on tullut käytettyä
alkoholia ja sitten mä oon vähän semmoinen niin kuin aamuvirkku, illan torkku, niin kyllä mä monesti keikkojen jälkeen niin saatoin olla se ensimmäinen, joka sammahtaa nukkumaan ja välillä halusin aamulla lähteä lenkille ja salillekin, vaikka oltiin toisella puolella Suomea ja sitten jos oli viikonloppuvapaa, mikä oli tietysti tosi harvinaista, kun keikkoja joo. tehtiin silloin tosi paljon, niin harvoin mua näki kyllä silloin Helsingin yössä, että kyllä mä sitten vetäydyin melkein himaan villasukot jalassa leipäpyörimään ja popparit ja kympiltä nukkumaan aamulla treenaamaan. Et siinä mielessä niin silloin joku hankseessa kierrettiin, niin se oli vähän se elämäntyyli mulla tommonen, ja nyt se on vielä korostunut, kun maaseudulla asuu, ja nyt vielä korona-aikana, kun kaikki keikat on sitten kalenterista vedetty yli, niin se on se perjantai-lauantai, niin kyllä se on ne villasukat takka tuli puusauna ja aikaisin nukkumaan, niin silleen sitä arkea vietellään viikonloppuja. Silloin kun teit aktiivisesti hankskeikkaa, niin totta kai, silloin tuli varmasti vähän niin kuin pakostakin käytyy paljon salilla ja noudatettua tiukkaa ruokavalioa, niin kuinka paljon se on kuitenkin jäänyt sulla niin kuin elämään mukaan vielä tänäkin päivänä? Tuleeko paljon reenattua ja silleen oltu skarppi ruokavalion suhteen? Tai ainakin päälle päin näytät siltä, että äijä on ihan kiitos. Kondiksessa. Saat 5 euroa tuosta kommentista. Hyvä pikku flippi tämä. Joo. Eikö se on niin kuin elämäntapa. Niin kuin, että mä oon 7-8-vuotiaasta lähtien niin kuin harrastanut urheilulaidasta, laitaan joukkojen urheilua ja ravinto-ohjelmat ja tällaiset tuli mukaan silloin teini-iässä. Että kyllä se niin kuin kananmunia ja tonnikalan rahkasyöminen ja suht terveelliset elämäntavat ja se treenaaminen, niin se oli jo paljon ennen hankseen tuloa niin kuin se elämäntapa, ja se elämäntapa jatkuu varmasti ihan niin pitkälle, kun on metri multaa päällä. Joo, kyllä mä muistan, kun viimeksi ollaan sun kanssa nähtykin, niin juteltiinkin tästä, että on semmoinen henkireikä, että sit kun ei enää treenaakaan tai tulee joku tauko, niin yhtäkkiä alkaa väsyttää ja kaikki muutkin hommat menee sitten ihan niin kuin vähän huonommin, niin joo, sen takia siitä on tosi helppo pitää kiinni, mutta kyllä. Oli pakko tarkistaa kuitenkin, joo, mutta meininkin muuttunut. Mutta tietysti se, että 2009 vuoden jälkeen niin laulukeikoilla ja juontokeikoilla niin vaatteet päällä on menty, eli siinä mielessä niin ei sitä rasvaprosenttia ihan niin paljon tarvinnut tarkistaa. Ja silloin aikoinaan tuli solariumissa vietetty aikaa, ei se ruskettava voideltua siellä aina keskiviikko torstaina. Viikonloppuna vähän väriä pinnassa, niin sekin jäi silloin pikkuhiljaa pois. Siinä oli sellainen pikku totutteleminen semmoiseen sopivan suomalaiseen kalman kalpeaan ihoon ihan läpi vuoden, mutta se on elämää. Mites muuten äijällä oli sika hyvä sellainen blondi tukka silloin aikana? Mä sanoin, että katsoa jotain vanhoja salkkaripätkiä tai muuta, niin sopii ihan sika hyvin. Niin milloin viimeksi tullut vedettyä tukka blondiksi? Sopisi kyllä edelleen. Joo, kiitos nyt varsinkin, kun tää alkaa tää harmaa tulla läpi tästä parrasta. Nythän se voisi niinku vetää vaikka niinku vaaleaharmaista jotain. Ei, se oli silloin 2000-luvun alussa. Se oli varmaan jotain 2005-2006 about, kun sitten tietysti kun tekee tuommoista roolia, niin sä et voi sun tukalla parralla yleisellä ulkonäöllä tatuoineella, niin sopimukset aika tiukkoja, että sun pitää niin kuin neuvotella tuommoisista asioista ensin studiolla, ja siellä sitten päätettiin, että roolihahmo leikkaa tämmöisen 3 millin sängen, ja siitä lähtien se on ollut sitten tämmöinen, okay. Että mä oon ollut hirveän huono asiakas kampaajille ja partureille, kun mä oon 15 vuotta leikannut itse tukan koneella, mutta kyllä mä luulen, että toi blondihomma ja vähän pidempi tukka, niin se on nähty meikäläisen osalta. Tämä selvä. Hei, mulla on tämmöinen vakio kysymys, minkä mä heitän jokaiselle vieraalle. Ja mä oon huomannut, että semmoiset jäsenet, jotka on ollut niin kuin back in the days tavallaan mukana, niin tää on vaikea kysymys. Mutta mä esitän tää silti, niin kerro yksi ikimuistoinen keikkamuisto. Ikimuistoinen keikkamuisto. Saa kertoa useammankin. Meillä niin, ei ole kiire mihinkään. Niin. Mä pelkäsin positiivisesti, että tää tulee tässä näin, koska mäkin olen satoja keikkoja tehnyt. Siellähän on sattunut ja tapahtunut niin hyvässä kuin välillä haastavissakin. Ja siis lavalta on tiputtu muutamaan otteeseen ja niitä on varmaan muutamia kertoja, kun repäsyhousut ei joko tarrat oli jotenkin jumissa tai sitten käyttänyt tarpeeksi voimaa, että sillä hetkellä, kun piti niinku oikeasti lähteä housut, niin ne lähti vaan siihen niin sanottu puolitankoon ja sitten kinkattiin vähän housut ilkois lavalta. Ja, niin. Nykyään ja, on hyvä tekniikka jo, että tietää miltä lähtee. Joo, ja alku oli vaan vaikeuksia. Joo, ja sitten aikoinaan tuolipiisi, missä sitten vähän pyyhkeen kanssa pelattiin ja sillä pyyhkeen alla oli sitten ihan vasta suomalaista ihoa.
ihoa, niin on se pyyhekin joskus tipahtanut, mutta siinä ehkä saattoi pelastaa sillä hetkellä tämä kuuluisa valojen bläkäri, kun tota valomiesti itse oli vaan sitten oikea-aikaisesti mukana. Siinä vaiheessa pyyhe tipahti, niin myöskin valot feidaantui lavalta, että niistäkin selvittiin. Tosin varmaan suomalaiset aikuiset ehkä sitä paljasta pinta on nähnyt, ainakin kotona saunassa tai jotain, että ei se nyt ehkä niin suuri järkytys ollut katsojille, sit jos jotain sattuu vilahtamaan. Ei sitä ainakaan ikinä semmoista niin kuin sanomista on niin sanotusti niin, tullut. Että... Niin, ja kyllä mun pitää semmoinen niin kuin heittää käydä. Tietysti kun liikutaan tuolla niin kuin ryhmän mukana niin perheestähän me aina puhuttiin ja veljiä oltiin ja ollaan edelleen, niin kuin, vaikka ei nähäkään juuri ollenkaan, mutta kaikki kundit on niin kuin sydämessä ja perhettä ollaan nyt ja aina, niin kyllähän perheen sisällä välillä kuohuu ja se on selvää, että kierretään Suomeen pienessä pussissa huonoja yöunia ja jollain voi olla vähän huonompi päivä kuin toisella ja näin poispäin. Niin, ihan mitä vaan ja tietysti kun, jos alkoholia on otettu, niin saattaa pikku darrakin olla seuraavana päivänä ja muuta. pari lasia valkoviiniä vaan. Mut tämmönen mulla tuli mieleen terveisiä Jukille, rakkaalle Jukille. Huikeita seikkailuja kaverin kanssa aikoinaan, paljon keikkoja. Niin kerran mä en yhtään muista, että mistä se lähti. Muistaakseni oltiin, olisiko oltu Pohjanmaalla jossain ravintolassa ja keikan jälkeen, niin siinä oli, mun mielestä siinä keikka ennen oli ollut jotain niin kuin vahvaa keskustelua, josta mä en yhtään muista, mikä se aihe on, mutta jotain vahvaa keskustelua. Sitten keikan jälkeen niin se jotenkin eskaloitu sitten. Tietysti kun perheen sisällä ja sitten kun ollaan kavereita ja muuta, niin se huumori voi olla aika rankkaa välillä niin kuin puoli ja toisia. Mutta se on semmoista niin kuin yleisesti hyväksyttävää ja kaikki sitä heittää ja välillä siinä on tietysti vaikea ehkä piirtää niitä rajoja, että mistä toinen voi ottaa kunnolla kierroksen. Jukin kanssa kävi silleen, että meillä oli pizzaa siellä takahuoneessa ja meillä Jukin kanssa keskustelu meni sitten syystä tai toisesta vähän eskaloitu siinä, ja mä sanoin jotain semmoista Jukille, ja sillä sitten kierrokset nousi sen verran, että se otti pöydältä pizzaa ja tälläs meitsin naamaansa. No mitä tapahtui sen jälkeen? No sä voit kuvitella, että tämmönen 180 senttinen, 95 kiloinen kukkakeppi, kun katsoo sieltä 2 metristä, 150 kilosta lihaskimppua, sinne ei siinä kannata sitä pizzaa laittaa kaverin naamaa enää, mutta ei kyllä siitäkin, niin se tilanne oli ja meni ja vähän aikaa oli varmaan kaikki hiljaa siinä ja sen jälkeen sovittiin sen hommaa ja naurettiin ja lähdettiin yhdessä bilettämään, mutta kaikki on sattuneet tapahtumaan. Kyllä joo. Toi kuulostaa aika tutulta, että shoutoutit vaan Jukille. Hanksit juhlii 20-vuotisjuhlaa, minkälaisia fiiliksiä se herättää sussa? Ihan huikeeta, että silloin kun mäkin menin ryhmään mukaan, niin tietysti päivä kerrallaan, viikko kerrallaan ja tulevaisuuteen katsohan siinä mennään. Ja 20 vuotta on ihan huikea pitkä aika ja onhan tuossa niin kuin Suomen maassakin noita kokeilijoita ollut, että joka toinen vuosi on ollut 7 päivää lehdessä tai jossain mediassa, että joku uusi tämmöinen miestanssiryhmä pyrkii kartalle ja haastaa Hanksit ja vapiskaa Hanksit ja muuta, mutta kyllä ne on ollut ja mennyt ja Hanksit on edelleen voimissaan ja jauhaa menemään ja uusia kundeja tulee ja toivottavasti heille myöskin ponnahduslautana ryhmän mukana oleminen toimii sitten erilaisiin juttuihin. Niin showbisneksessä kuin elämässä yleensä ja kyllähän onnitteluiden paikka koko ryhmälle ja tietenkin niin kuin alkuperäisille, ketä sieltä on niin kuin et Mauno ja Samulihan siellä nyt tällä hetkellä vielä on niin kuin ne, jotka aikoinaan meikäläisenkin ryhmään mukaan otti. Isot onnittelut. Joo, koko ryhmälle. Painavaa tekstiä ja niin kuin värikästä historiaa tässä on ollut ja sitä tehdään vielä lisääkin ja toivottavasti sitä tullaan tekemään aina. Ehdottomasti. Tämä on mahtavaa hommaa. Kyllä me niin kuin se 50-vuotisjuhla vielä kyllä. Nähdään. Ja uusia sukupolvia kanssa sitten. Tietyillä henkilöillä on myös sitä jälkikasvua. Kyllä. Tälle, niin kyllä. Sieltä tulee sitten uutta vertaa. Mun poika on 8, niin eiköhän tuossa viimeistään 16. Kyllä. Ei niinkään paljon, 12-14 vuotta, niin katsotaan sitten. Loppuun vielä tämmöinen jännittävä kysymys, että tullaanko sua näkemään vielä lavalla?
No, tuossa kun tuollaista salatuista elämistä on puhuttu, ja se on tietysti semmoinen niin salaista touhua ja mystistä touhua, niin ehkä me jätetään tämäkin semmoiselle mystiselle asteelle toi vastaus, että... Tulkaa paikalle, niin näette. Nimenomaan. Alright. Hei, oikein paljon kiitoksia, Sami. Kiitoksia. Kiitoksia katsojille. Nähdään seuraavalla kerralla. Moi. Alright.